on niin hyvät messuvieraat. On aika aloittaa meidän seuraava ohjelmanumero täällä Belitsian lavalla. Seuraavaksi meillä onkin aiheena pikavuoro maailman ympäri kaikkien aikojen bussimatka. Ja tästä on tullut meille kertomaan Kalle Jokinen. Tervetuloa, Kalle. Kiitos. Ja tuossa mä oon Kalle Jokinen. Mä vietin pikavuorobussin kyydissä tuossa viime vuoden puolella sellaiset 5 kuukautta. Ehkä elämäni antoi sitä aikaa. Mutta tuossa ennen kuin mä menen ihan suoraan tuohon päivän aiheeseen, nyt kun kerran ollaan matkamessuilla, niin mä ajattelin muutaman sanan sanoa tälle matkailusta vähän yleisluontoisemmin. Mun mielestä nyt vaikka totta kai tällaiset valkoiset hiekkarannat ja kylmät kookosdrinkit ja mielettömät nähtävyydet on aina siistejä juttuja, niin mun mielestä kuitenkin matkailu on ylipäätään enemmän tällaista unelmointia ja haaveilua ja inspiroitumista. Sellaista pienistä jutuista, vaikka näkee jonkun kivan kuvan tai syö jonkun hyvän ruoan tai kaveri kertoo jonkun kivan tarinan, niin se saattaa olla sellainen katalyytti, mikä sitten saa aikaan tällaisen lumipalloefekti, mikä sitten johtaa tällaisiin suuriin seikkailuihin. Ja mä voin kertoa tästä yhden esimerkin. Tässä on mun ystävä Jani Laine, tällainen 30 bussikuski, työskentelee Salon tilausmatkoilla perheyrityksessä. Ja no, hänellä on aika tällainen vankka matkailutausta. Ekan kerran kävi Thaimaassa tuossa suunnilleen 15 vuotta sitten ja sen verran innostui paikasta, että päätyi sinne muutamaksi vuodeksi asumaankin, vähän kävi koulua siellä ja muutenkin reissaili hyvin paljon siellä päin. Kuitenkin koti oli Suomessa, perheyritys velvoitti sen verran, että pitäisi kotonakin tulla käymään ja niin tuli lennettyä aika paljon Helsinki-Bangkok-väliin ja jossain vaiheessa alkoi painaa mieltä vähän tällainen, että mitäköhän kaikkea tuohon matkalle jää. Siinä on kuitenkin monta isoa maata, paljon isoja nähtävyyksiä. Esimerkiksi Kiinan muuri tuli mieleen, että sitä ei ole koskaan nähnyt, vaikka monta kertaa siitä yli lentänytkin. Ja Jani alkoi pohtia, että vitsi, että olisi kyllä kiva nähdä. Ja sitten alkoi kehittelee ideaa. Ja eka ajatus oli, että autolla voisi ajaa tuonne Kiinan muurille, että ottaa muutama kaveri vaikka mukaan ja painaa sinne. Siitä sitten, niin kuin mä äsken sanoin, niin yleensä nämä ideat lähtee silleen kehittyä ja tää nyt lähti aika lailla käsistä jo siinä vaiheessa, kun sitten Jani isä kertoi, että olisi tällainen Salon tilausmatkojen ensimmäinen bussivuosi, mä olin 88, nimeltä Ajokki Royal, alkoi olla siinä kunnossa, ettei enää kehtaa tilausmatkoja Suomessa ja että tästä pitäisi päästä eroon. Ja tästä nyt Jani totta kai laski nopeasti 1+1, että mitä turhaa lähtee autolla, jos on bussi käytössä. Ja tästä kanssa totta kai sitten Kiinan muurikin vaihtui pikkuhiljaa Bangkokiksi, se on kuitenkin Janille tuttu paikka siellä asunut, että vois painaa sinne suuntaan. Ja no, tästä se ajatus sitten lähti pikavuoro maailman ympäri, tai siinä vaiheessa oli vielä pikavuoro Bangkokkiin. Kippariksi lähti totta kai itse oikeutetusti Jani Laine. Bussiksi otettiin Ajokki Royal ja sen lisäksi mukaan lähti alun perin 20 tällaista aika rohkeata suomalaista. Mukaan lähti myös rantapallopuolesta reporteri, jotta tästä matkasta sit voidaan kotikatsomoille kanssa kertoa ja kotijoukot pysyy kartalla. Ja niinpä tämä suunnitteluvaihe tapahtui tuossa vuoden 2010 puolella ja tuossa sitten, niin siitä tuossa sitten kaikki sai alkuunsa. Ja 2011 tammikuussa Salosta lähti bussi liikkeelle. Pari kuukautta siinä kesti, niin bussi päättyi Bangkokkiin. Jani sai nähdä, mitä kaikkea matkan varrelle jäi. Siellä oli totta kai Venäjällä paljon mahtavia hienoja kaupunkeja. Muun muassa Kazakstanin Narot tuli koettua niinkin hyvin, että esimerkiksi eräänä suhteellisen kylmänä yönä Kazakstanissa talvella sellaista -30 ei ole harvinaisuus, niin Ajokki Royal osoitti pieniä hyytymisen merkkejä vähäksi aikaa sinne keskelle pimeätä aroa stoppaskin, mutta sitten totta kai niin kuin yleensäkin asia oli tapana järjestyä, niin paikallinen bussikuski, tai itse asiassa taisi olla rekkakuski, tuli siihen pelastamaan tilanteen ja matka sai jatkuu. Niinpä sitten Kiinan muurillekin päästiin, siinä vaiheessa totta kai riemu repesi kuskilla myöskin. Ja sieltä sitten talvisista maisemista bussi lasketteli Venäjän, Kazakstanin, Kiinan läpi ja Laosissa alkoi olla jo suhteellisen miellyttävä
ilmasto, jos se nyt otetaan huomioon sitä, että bussissa ei tässä vaiheessa ollut ilmastointia, että se on plus 40 astetta saattaa välillä vähän pieni hikikarpaloita otsaan nostaa. Se ei menoa haitannut. Perille päästiin Bangkokiin ja tuossa Kazakstanin vaiheella kuitenkin alkoi jo kypsyä tällainen ajatus, että tämä Bangkok on jo aika lähellä ja siellä ollaan aika nopeasti, että ei ehkä olisi kiva jättää tätä reissua niin kuin kesken. Ja no sitten kun tällainen ajatus oli laitettu Itämään, niin se oli vain sitten tällaista suoraa jatkumoa oikeastaan, että sitten maaliskuussa kun oli perillä, niin kesällä Jani oli jo lyönyt suunnitelmat lukkoon, että bussilla mennään maailman ympäri. Bussi jäi sinne kesää viettämään Thaimaahan ja sieltä sitten vuoden lopussa marraskuussa pitkällisten korjailuoperaatioiden jälkeen, kun bussi oli tuossa puoli vuotta siellä koskemattomana, niin oli vähän paikkaa tavallaan kuitenkin 24-vuotias bussi alkaa vähän osoittaa pieni vanhenemismerkkejä, mutta kun päätös oli tehty, että lähdetään, niin sitten kans lähdettiin. Tämä toinen etappi suuntautui tuonne pidemmälle vielä kohti etelää Australiaan asti. Melbourneen päädyttiin 5 kuukautta myöhemmin. Tällä reissulla mä myös itse pääsin mukaan. Mä olin rantapallon reporterina siellä naputtelemassa juttuja nettiin. Siellä paljon nähtiin tässä vähän tunnelmia siitä lähtöpaikalta, kun jossain vaiheessa tuntui jo, että tätä bussia ei saada ikinä siihen kuntoon, että päästään liikkeelle, mutta se nyt oli vaan tunne. Totta kai sitten päästiin. Tuohon aikaan Thaimaassa oli myös kaiken näköisiä sääilmiöitä, esimerkiksi tulvia oli siellä itse asiassa Pohjois-Thaimaassa aika paljon, mutta myöskin Etelä-Thaimaassa me huomattiin, että sielläkin oli suht kosteita. Sonklajärvellä jäätiin tällaiseen pieneen lätäkköön, tai ei jääty sinne, tehtiin kuitenkin varotoimenpiteenä silleen, että reporteri ja viihdepäällikkö laitettiin juokseen bussi edessä, että nähdään, ettei sitten ajeta mihinkään oikeaan järveen. Siinä vähän aikaa painettiin suossa ja sitten ajokki kuitenkin nousi takaisin maan pinnalle ja matka jatkui. Malesiassa puolestaan käytiin Sepangin formularadalla siinä Kuala Lumpurin vieressä muutamat kierrokset ajamassa. En nyt ole ihan varma, mulla ei tarkkoja tilastoja, mutta mä luulen, että bussisarjassa kyllä niin kierrosennätykset tuli siinä rikottua. Ainakin matkustajat oli hyvin voittajatunnelmissa. Australiassa sitten me laitettiin Singapuresta bussi laivaan, pistettiin se tonne Darwiniin Australiaan. Siellä kuitenkin tuli tämmöinen pieni takapakki. Aussit on aika tarkkoja siitä, että ei halua maahan mitään ylimääräistä oikeastaan. Viikon verran yritettiin bussia siellä pestä hinkata hammasharjoilla ja siellä kaikki johdot kuorittiin ja niitä hinkattiin, mutta se ei riittänyt. Ajokki jäi ihailemaan maisemia Darwinin satama karanteenialueelle. Me otettiin alle vuokrabussi ja lähdettiin siitä painamaan ensiksi tonne Ulurun suuntaan. Laitoin nyt itsestäni kuvan kanssa, että todistan, että olin mukana. Ja sieltä sitten Australia itärannikkoa pitkin isojen kaupunkien kautta. Melbourneen päädyttiin tää kuva esimerkiksi Sydneystä. Maailmankuulut Sydney Harbour Bridgeiltä käytiin heittämässä siellä kanssa tällainen kunniakierros. Jani oli kans hymy ei oikein näin muutenkin vähän tällainen perussuomalainen mies, ei oikein tunteita näitä, mutta tuolta peilin kautta jos katsoo, niin siellä sellainen pieni hymyn karre kuitenkin välähtää. Mutta joo, se oli maaliskuussa päädyttiin tuossa Melbourneen. Jani sitten posutti siitä kevyet 4000 kilometriä vielä sieltä Melbourneista takas Darwiniin ja pakkas ajokki Royalin taas laivaan ja lähetti Bangkokiin. Koska sieltä oli taas tarkoitus tuossa joulukuussa lähteä eteenpäin ja tällä kertaa kohti pohjoista. Tällä hetkellä bussi viilettä nyt just Ollilta kuuli, että ei ollakaan enää Hangzhoussa, vaan nyt ollaan jo Shanghaissa. Hangzhousta tuossa, että nyt me ihan pelkästään mun monologiksi, niin katsotaan melkein live-terveiset, mitä sinne bussiin nyt kuuluu. Toivotaan tänne toimii kaikki skulaa. Yritetään vielä kertaalleen.
tuossa Olli, joka yleisössäkin nyt Olli oli bussin kyydissä tuohon Hongkongiin asti ainakin, mitä häneltä kuuli ja mitä muutenkin matkan varrelta on kuulunut, niin melkoisen hyvä reissu on sekin ollut. Mä mielelläni kyllä silti näyttäisin ton videon pätkänkin. Voi olla, että nyt silti pärjäillään ilman sitä. Onkohan netti tässä koneessa? No katsotaanpa se tuolta blogin kautta. Mä voin tässä samalla näyttää kans millaisesta blogista tässä on kysymys. Tuossa täältä voi seurailla ihan reaaliaikaisesti. Karttakin näyttää tuolla missä päin mennään. Sisältöä tulee koko ajan lisää. Ja täältä katsotaan. No niin. Joo, eli Terve matkamessu 2013. Olen Janilainen Salon tilausmatkoista. Toimin pikavuorolla kuljettajana ja matkanjärjestäjänä. Parasta aikaa olemme Kiinassa ja matkalla Koreaan. Eli tämä meidän etappimme on Thaimaasta Koreaan. Ja seuraavaksi meillä on luvassa Korean matkan jälkeen Amerikka, josta kerron sitten myöhemmin lisää. Tässä meidän Tuomas viihdepäällikkömme. Eli morjes, niin kuin Jani tuossa esitteli, niin Tuomas Pöyry toiminut viihdepäällikkönä tuossa alusta